Lapinleimu aloittaa Noora Toivo, Emma Millard ja Nelli Toivo, muut viestinviejät. Toijalan alkuerä-aika 48-20. Sitten Lappeenrannan urheilumiesten ykkösjoukkue Pia Posti aloittamassa. Perään Ilona Punkkinen, Aino Heikkilä ja Maiju Björkholm. Heillä alkueräaika 0,06 heikompi kuin Toijalalla. Nämä kaksi alkuerien 7. ja 8. ajan perusteella. Helsingin IFK alkuerien toiseksi nopein. IFK puolustaa Suomen mestaruutta. Janna Rosenqvist aloittaa. Sanna Aaltonen toisella. Matilda Bogdanov kolmannella ja Jasmin Shoulov ankkurina. Sitten Turun Urheiluliitto radalta 4. Alkuerissä kolmanneksi parasta vauhtia 47-32. Hanna Kuhmonen ensimmäinen viestinviejä, Aino Paunonen toinen, Saara Raitis kolmas ja Noora Lotta Nesiri ankkurina. Tässä uhrattiin Turun Urheiluliiton 19-vuotiaiden tyttöjen porukkaa ja satsattiin naisiin. Jyväskylän kenttäurheilijat radalla 5. Alkuerien nopein 46.08. Puolen sekunnin päähän Suomen ennätyksestä Julia Anna Taureen, Emma Mäkinen toisella osuudella, sitten Minna Laukka ja ankkurina Hanna-Maari Latvala, joten kovat ovat lopussa erityisesti Helsingin kisaveikkojen ykkösjoukkue. Aloittajana Tiina Rinne, toisella osuudella Annina Laitinen, sitten Laura Kolehmainen ja Iofema Chupfuma juoksee ankkurina tällä porukalla radalla 6. HKV alkuerien 4. nopein. Sitten Lahden Ahkera, Suvi Eliasson, Seji Omojuva, Tiina Leppäkoski ja Noora Pesola, tuttu loikkaaja ankkurina Ahkeralla, ja radalta 8 löytyy Joensuun Kataja, joka on sekin ollut hyvä alkuerissä 47-52. Sanna Jaatinen, Noora Hämäläinen, Mia Kiiski ja pituuden kauden kärkitulostaankin hallussa pitänyt Jaana Sieviläinen ankkurina. Erinomaisen mielenkiintoinen viesti kyllä tässä. Ehdottomasti suosikkeja ovat radan 3 Helsingin IFK ja radan 5 Jyväskylän kenttäurheilijat. Juoksivat 46 sekunnin pintaan ja siitä on vain puolen sekunnin matka Suomen ennätykseen, joka on 20 vuoden takaa. Valmiin. Oulun SM-viesteissä 20 vuotta sitten Palsio, Painilainen, Suun, Helander ja Hernesniemi kellottivat ajan 45-57. Maajoukkueena Suomi on juossut 43-37 vuonna 1993, mutta nyt katsotaan mihin riittävät IFK, JKUn ja muiden rahkeet takaa suoralla. IFK viestiä vie Sanna Aaltonen, JKUlla vauhdissa Emmi Mäkinen. Tullaan toiseen vaihtoon, jossa JKU lähettää matkaan Minna Laukan ja Helsingin IFK:lla Matilda Bogdanov, ja sitten kaarteen jälkeen avautuu viimeinen vaihto ja etusuora, ja kyllä tullaan kovaa. Vaihdot ovat ratkaisevassa roolissa. Vähän toivomisen varaa jää, mutta Hanna-Maari Latvala JKUsta pääsee ensimmäisenä matkaan. JKU on matkalla Suomen mestaruuteen, mutta riittääkö se Suomen ennätys aikaan? Latvala tulee ja juoksee ajan, pysäyttää kello 45-75. Jää vain parikymmenystä Suomen ennätystuloksesta. JKU kestää suosikin paineet, parantaa vielä alkuerin nähden. Jää harmittavan vähän Suomen ennätyksestä, mutta tekee upean juoksun. Parikymmentä vuotta sitten on pistelty vielä vähän kovempaa, mutta JKU on Suomen mestari. Taureen, Mäkinen, Laukka ja Latvala loistojuoksulla SM-kultaa. Erinomainen esitys, ja ei toki ihme, että kultaa tulee, kun siinä kaksi viimeistä juoksijaa, eli Minna Laukka ja Hanna-Maari Latvala, ovat samat kuin Suomen maajoukkueen kaksi viimeistä juoksijaa tuolta Helsingin Euroopan mestaruuskilpailusta. Ja tässä vielä hidastettuna tuota juoksua. Siinä IFK pikkuisen ensimmäisessä vaihdossa vaihtaa ikään kuin päälle, eli tuli hieman hidas vaihto siinä. Siinä tuli jo pikkuisen eroa. JKU vaihtaa kautta linjan aika hyvin. Minna Laukka tuossa pikkusen joutuu odottelemaan, että tulisiko sieltä se kapula, mutta vaihto on kuitenkin niin sanotusti sujuva, eli sujuvasti kapula seuraava juoksijan käteen. Samalla lailla Hanna-Maari Latvalalle siihen hyvään kiihdytykseen kapula mukaan. Siinä olisi ehkä ollut pikkusen vielä viilattamaa, mutta hän ei missään nimessä joutunut odottelemaan. Ja sitten kun tämän hetken Suomen nopein juoksija pääsee täyteen vauhtiin, niin eihän silloin enää mikään häntä voi estää, ja tyylikkäästi hyvin lähelle sinne Suomen ennätystä. Mainio suoritus Jyväskylältä. Siellä nähtiin myöskin hidastuskuvissa, kuinka 2 vuoden takainen Suomen mestari Lahden Ahkera menetti pelinsä tuolla toisessa vaihdossa, mutta Jyväskylän menoa se ei hidasta. JKUlle ansaitusti Suomen mestaruus.
Jyväskylän kenttäurheilijoiden Suomen mestaruus tulee ajalla 45-76. Se jää 19 sadasosaa 20 vuoden takaisesta Turun Urheiluliiton tuloksesta, mutta on huippu aika IFK:lle hopeaa, Joensuun Katajalle pronssia ja Noora-Lotta Nesiri ankkuroi Turun Urheiluliiton 4. maaliin tässä kilpailussa, jossa Lahden Ahkeran viesti on hylätty tuon vaihtorikkeen vuoksi. Jyväskylän kenttäurheilijat, onnittelut hienosta voitosta. Jäitte Suomen ennätysajasta vain hiukan. Mistä moinen juoksu tänä päivänä irtosi? No, onnistuneet vaihot, kaikki on kovassa kunnossa. Ja no, meillä on 2 Suomen melkein nopeinta naista, että kai se siinä se suurin syy ehkä on. Juliana Taureen, miltä tuntui aloittaa tämä viesti? Tosi hyvältä ja tuntui tosi hyvältä lähtökin, että tosi hyvä fiilis olisi katsoa, kun muut juos vielä loppuun asti. Emmi Mäkinen, muuttuiko jokin alkueristä tähän finaalijuoksuun? No, ehkä vaihtoja parannettiin. Ehkä paitsi yhtä. Ja itse ainakin juoksin kovempaa. Tuntui ainakin siltä. Minna Laukkanen, vaihdot näyttivät kuitenkin sujuvan ihan hyvin. Kerro vähän siitä, joko olette ehtineet spekuloida, kuinka ne menivät. No Emmiltä kuului tuolta, että Ootani pikkasen joutuu himmaamaan, mutta ei tarvinnut lyödä jarrua päälle, että riitti kun heitti vähän sen vapaalle. Ja sieltä se kapula sitten tuli ja hirveätä vauhtia perään tuonne. Hanna-Mari Latvala, lähditte kisään kuitenkin ehkä ennakkosuosikkina, vaikka siellä oli muitakin kovia joukkueita. Oliko jonkinnäköisiä paineita Suomen mestaruudesta? No, tietenkin aina pientä semmoista, mutta tosi hyvällä fiiliksellä lähdettiin ja aika semmoisia varmoin mieliä, että päästiin kyllä lähteen kisaan. Miten sinun oma kesäsi jatkuu vielä tästä eteenpäin? No, huomenna on vielä sinne nelosen viesti, että katsotaan miten siitä palautuminen menee, että siellä on eliittikisaa sitten Lappeenrantaa Kuorton, että näin. Eli kotimaan kisoissa sinua vielä nähdään tänä kesänä? Joo, kyllä, ehdottomasti. Hyvä, kiitos paljon ja onnittelut kaikille vielä. Kiitos. Naisten viestiin kohdistui odotuksia ja niille saatiin mukavasti vastinetta ja jännityselementtejä tarjoaa myöskin miesten 4x100 metrin kilpailu. Sen finalistit näkyvät tässä näin ruudussa. 8 kovaa on selviytynyt mukaan ja tuon miesten viestin viimevuotinen mestarihan on Helsingin IFK, mutta Jyväskylän kenttäurheilijat naisten ykkönen. Miesten puolella aloittajana Mikko Mensala, sitten Petteri Monni, Teemu Keijonen ja Henrik Petäjäjärvi. Turun Urheiluliitolla on 2 joukkuetta loppukilpailussa. Sakari Alanen aloittaa. Kakkosjoukkueessa Santeri Kajander jatkaa, sitten Simo Seppälä ja ankkurina Jukka Moisio. Helsingin IFK:lla siis mestaruus puolustettavanaan ja EM-kisa-aituri edustaja Joona-Ville Heinä ensimmäinen viestinviejä, Gustav Klingstedt toisella osuudella, Don Jenny Egoebbe on 3. ja Johanna Versluis ankkurina tässä porukassa. Sitten rata 4, sieltä IF Kraftin ykkösjoukkue Fredrik Mitz, Mats Johan Hagman, Johan Nordmyr ja Jonathan Åstrand ankkurina alkuerissä. IF Kraft oli 3. nopein, kun joukkue juoksee 42.00. Sitten Espoo IF radalla 5. Nipa Traanan jälleen mukana näissä viesteissä. Topias Öhman toisella osuudella, Oki Vuonoranta 3. ja pituushyppäjä Mikko Kivinen espoolaisten ankkurina. Sitten Tampereen Pyrintö, alkuerien nopein, ajallaan 41.85, rata 6, Juha Virkkunen, ensimmäisen osuuden viestinviejä, toisella Mikko Laiho, 3. Olli Rantanen ja 4. Eetu Ehrola. Rata 7 seuraavaksi esiin ja sieltä Turun Urheiluliitto, jonka aloittajana Jaakko Malmivirta, toisella Mika Ketola 3. löytyy aituri Juha Sonkkaarteesta ja Ceela Kapilo on joukkueen ankkuri. Ja vielä Espoo IFN kakkosjoukkue, heillä mukana myöskin pari kvartettia, Turun Urheiluliiton tapaan Teemu Poikela aloittamassa Aleksis Truberi toisella osuudella, kaarteessa Teemu Vuoristo ja ankkurina Heikki Leppänen. Alkuerien perusteella hyvin tasainen kilpailu odotettavissa ja sitten jännitysmomentti tässä kuvissa näkyvä Jonathan Åstrand, IF Kraftin ankkuri, ja hän tulee varmasti lähtemään ankkuri loppusuoralle takamatkalta, mutta se on yksi jännitysmomentti, ehtiikö hän sieltä kirjeen muut kiinni ja maaliviivalle
ykkösenä se olisi IF Craftin ensimmäinen mestaruushopeasijoja on yllin kyllin. Riittääkö matka Åstrandilla? Jos ankkuriosuus olisi 200 metriä, niin sitten tilanne voisi olla vieläkin heille herkullisempi, mutta on se jännittävä nytkin. Valmiin. Radan 6, Tampere siis alkuerien nopein. Helsingin IFK puolustava mestari ja Joona-Ville Heinä radalla 3 on se joukkue, jolla on nyt paljon pelissä ja puolustettavana. Heinä laittaa kapulan käteen Klingstedille, joka juoksee takasuoralla toista osuutta. Donjeni, Egoebve ja Johan Versluis ovat sitten muut viestinviejät ja radan 3 IFK on vahvassa vauhdissa. Hyvin tulee sieltä myöskin Turun Urheiluliitto ja Tampereen Pyrintö ja rintama on aika tasainen kärjen osalta, kun mennään kaarteessa ja Åstrand starttaa sitten radalta 4 ankkurina. Häntä kannattaa seurata, mutta Tampereen Pyrintö tulee kovaa, samoin Turun Urheiluliitto ja miten käy. Åstrand nousee, mutta jaksaako puristaa lopussa? Pyrkii vielä siinä vauhtiin ja sitten tulee Åstrand, mutta ei yllä aivan no kuitenkaan ykköseksi. Helsingin IFK voittaa. Johan Versluis tuo joukkueensa Suomen mestarina maaliin, mutta kova oli Åstrandin loppuveto. Nosti joukkueensa hopealle ja oli kyllä lähellä muutamasta metristä kiinni, etteikö olisi vielä lopussa IF Craft ottanut ensimmäisen Suomen mestaruutensa 41-26. Se on ihan kelpo aika alkuerän juoksuun nähden. Paranee puolella sekunnilla tuo IFK:n tulos, joka tuo Suomen mestaruuden. Tuttu oli käsikirjoitus, eli puolustava mestari piti paalupaikkansa ja Helsingin IFK Suomen mestari. Ja tutusti sieltä Jonathan Åstrand jälleen kerran kiri, mutta jälleen kerran vaan siihen kakkospaikalle. Eli en nyt ulkoa muista kuinka mones SM-hopea, sen takia nuo iloiset ilmeet ei ole niin iloisia IF Craftin pojilla, eli jälleen kerran hopeaa kouraan. Se oli niin lähellä taas tänään. IFK puolustaa onnistuneesti Suomen mestaruutta, 2 perättäistä heille nyt ja voittajana maaliin. Ja tässä nähdään näitä vaihtoja. Siellä Joona-Ville Heinä ja Gustav Klingstedt. Erinomainen vaihto, aivan nappivaihto ja siinä jo IFK pääsi hyvin asemiin ja kun katsotaan noita vaihtoja, niin kuten aikaisemmin kerroin, niin Suomessa vaihdetaan tällä lailla yläkautta. Mietitään, että onko se alakautta vaihto vanha-aikaista ja niin edelleen, mutta esimerkiksi Ranska vaihtaa näin ja MM2, kun Christopher Lemaitre siellä antaa kapulaa kyytiin, niin se on silloin alakautta vaihto. Nähtiin tuossa Espoo IF mielenkiintoinen joukkue. Siellä viimeinen vaihto, kun pituushyppäjä Mikko Kivinen lähti matkaan, niin joutui hapuilemaan ja hakemaan ja hieman jarraamaan ja sitten siihen uusi kiihdytys ja näin heidän viestinsä menestysmahdollisuuksien suhteen kaatui siihen, mutta IFK vaihtoi hienosti ja pikaviesteissä on kysymys nimenomaan hyvästä vaihtamisesta, ei vaan juoksijoiden yhteenlasketusta nopeudesta. Tässä miesten pikaviestin lopputulokset Helsingin IFK:lle, siis Suomen mestaruus. Joukkue puolustaa ja ottaa myöskin näiden kisojen ensimmäisen kultamitalinsa. Ja aika siis 41-27. IF Craft ei vieläkään saavuta sitä Suomen mestaruutta. Muutamasta metristä jää kiinni, kun Åstrand kirii, mutta maaliviiva tulee vastaan. Ja Tampereen Pyrintö on tämän viestin 3, Turun Urheiluliitto 4, Espoo IF 5 ja kakkosjoukkueellaan 6 ennen Jyväskylän kenttäurheilijoita ja Turun Urheiluliiton kakkosjoukkuetta. Onnittelut koko IFK:n joukkueelle. Tiedossa oli, että tasainen kilpailu oli tulossa ja sellainen nähtiin. Joona-Ville Heinä, mihin tämä viesti nyt sitten tänään ratkesi? No kai, se oli meidän hyvin vaihto, että alkuedessä vedettiin vielä aika varman päälle, mutta saatiin erittäin onnistuneet vaihdot tähän finaaliin, niin se varmaan ratkaisi meidän eduksi tämän. Gustav Klingstedt, puolustitte mestaruutta. Oliko jonkinnäköisiä paineita kenties ennen tähän viestiin lähtöä? No ei ollut hirveästi paineita. Viime vuonna oli oikeastaan enemmän, kuin oli sen verran vahva juoksujoukkue silloin, että nyt piti niinku hoitaa tämä homma niinku, vähän niinku kisan kautta, että ei ollut mitään niinku periksi annettavaa. Donjeni, tuossa oli jo pieni maininta vaihdoista. Oletteko yhtään ehtineet puhua niistä enemmän? Kehuja olette ainakin saaneet vaihtojen puolesta. No, vaihdot ovat onnistuneet, kyllä. Olet tyytyväinen niin? No, melkein. Oli bra. Johan Versluis, siinä oli tiukka kirikilpailu ja olit viivalla Jonathan Åstrandin kanssa. Onko se tuttu paikka sinulle? Ei oo, mutta ihan mukavaa olla siinä Åstrandin kanssa vieressä. Hyvä ainakin, että meille tuli se voitto eikä sinne päin.
Tuliko vauhtia kenties lisää siinä, kun Joonatan melkein tuli rinnalle ja ohi? En itse huomannut yhtään, että hän oli vieressä, niin kuulin vaan, että selostettiin. Luulin, että hän oli paljon kauempana, mutta lopussa huomasin, että hän oli ihan vieressä. Sitten huomasin vasta lopussa, että ei ollut mitään niinku paineet kummiskaan. Hieno juoksu. Onnittelut vielä kaikille. Kiitoksia. Näin jatkuvat viestit Porissa pilvipoutaisessa säässä ja kun pikaviestit on saatu taakse. Täällä Sveitsin Losannessa